Mukavata perjantai-päivää, viikonlopun alkua kaikille. Tässä olisi nyt vuorossa sitten Tohmajärvelle lähtö. Elikkä näkyykö se Toyota tää? Pistetäänpäs Toyotata tulille ja lähdetään liikenteeseen kauppareissulle. Näin se lähtee. Päivä on taas helteinen. 12 on about kello ja lämpöhän on 26 astetta jo. Joo, täällä on nyt nykyisin tää Katri-Helenan raitti. Prosenttisia naisia. Niin, on tässä. Mennään tästä puoleen. Näytyisikö sieltä hihatonta paihtaa? Siinähän on. Nonne. Laitapa sitten tuohon Tarmon kierrätykseen kirppikseen. Hyvät valikoimat. Terve. Täällä on vaikka ja mitä. Ainakin kuuma. Niin, nyt ollaan saatu tavaratorille ja täällä on sitten paikallinen huoltoasema, autokorjaamo, bensajakelu, GT. Onko muualla tuommoisia GT-asemia? Minä en ainakaan ole nähnyt muita moisia. Nyt kun tärisee tää kuva. Olevinaan vakaimet on tässäkin kännykässä vapaa-askalla. Ja sitten seuraava etappi on liikenneympyrän tai kiertoliittymän tuolla puolen oleva S-Market. Ja sitten on tää S-Market. Täällä on ihan reippaa olosti tuota kesäliikennettäkin.
Tästähän ei ole pitkä matka Venäjälle. Eli paljon porukat varmaan tätä Tohmajärven kautta kulkee ryssimään. 56 on Joensuuhun matkaa tästä. Ja tätä isompaa autoa täällä on aika paljonkin. Just sen Venäjän liikenteen takia. ABC. Joo. Tämmöstä täällä Tohmajärvellä. Autollakin on nyt ajettu jo tuo reilu 300 000. Se on se hirviä määrä. Näin pienelle autolle.